일단은 그것이 몇 개를 또 다만
Okay.
그래서 이거 Esto es vídeo Cuba, se hace vídeo en ese. Mira, un batu con la de. Pero te hago. De este. Sí, sí.
Titittis elämä. Laita tähän, että kotikin laittaa tai näin. Vähän on syttynyt tuolta. Häh? Pelaisi siis sytytyspalojakin. On siinäkin käynyt. Laita tähän niin. Pikkasen. Laitas muutama sytytyspala tuolta. Täällä on sytytyspala laitettu useampi. Syttyy ja palaa pois, kun se, ja sen, silloin kun se on kato, kuiva, niin se pitäisi laittaa sinne, että se imeytyy sitä rauhasta. Kuivaa se. Kyllä siitä. Voidaan ainakin virkkaa. Mä antaa sen olla, kun se siitä. Mitä? Mä nyt vaan antaa olla sen sinne. Mitä? Nyt vaan antaa olla sen. Kauanko? 10 minuuttia. Toi noi syttynyt, kun niissä on harvaa. Joo. On ne syttynyt, kun niissä on kauan jäänyt. Joo. Joo. Mutta antaa olla vaan siinä, että se sitten. Et sinä olit aika harvaa. Mulla onkin herkku tuolla ollut. Mä käytän sen ton takia tuolla, että kyllä on rakko, niin se ei saa mutta kun mä olin vaan siinä. Älä laita kättä sinne. Antaa sen olla kyllä siitä, ei olla kuuma, että koittaa onnea. 10 minuuttia. Palataan 10 minuutin päästä. Mutta... Haluatko laittaa ne? Nyt se kuvaa. Haluatko laittaa ne? Yhden. Minä saan kameran pian. Haluat tulla tänne puolelle, jos haluat tulla. Tuu tänne toiselle puolelle, mutta tänne jos haluat tulla. Siinä voi. Nyt ne hehkuu ja ajaa.
Nyt se on käynnistynyt, tuolla 10 minuuttia annettiin olla sen sinne. Makkaraita. Pikkasen enemmän ehti ole, mutta ei se haittaa silloin. Laita nyt vaan. Veitsi puuttuu. Ei tarvi veitsi. Välttää. Niin. Viltä välttää. Miksi? Ette poksu. Poksu. Tai katsotaan. Mä kävin ihan nimenomaan. Tää nyt ei ole juustomakkara, niin ei niin varma, mutta juustomakkara kannattaa ottaa vähän, ettei ne poksu. Ei tarvitse tilata makkaraita. Älä laita ihan reunaa niin. Ei, mä ajattelin, että ei vaikka makkaraa. No sit laitetaan piimikärikin. Ensin makkarat siitä etteskin. Mä laskin, että tähän menis 4 makkaraa, mutta taitaa tähän mennä 5 makkara sitten. No. Taitaa se mennä 5 makkara. Yksi tähän ja yksi tästä. Niin tähän menis sittenkin 5 makkaraa. Mutta tohon meni näitä laittaa tähän. Joo, tähän meni sittenkin 5 pakkaa. Mutta tohon laittaa siellä yksi. Niin se sittenkin. Laitat. Ei ne vielä oo. Tarkoitu vielä kertaa. Sä teet. Mä tykkään paljon. Mä joissain olla vielä. Pitäis ne pihvit laittaa tuohon siihen. Ei vielä, ne pakkaatte vielä valmiita. Kohta on. Häh? Ei ihan vielä valmiita ole. Kyllä ne saa paistaa, en mä tykkää pelkästään pelkästään. Tykkää, että se on paistunut tästä tummasta. Se on makku. Ja saadaan rapeaa. Se vaan helpottaa, kun laittaa makkariin viiloon, että se paistaa. Ei niin tässä ei saa edes paikkaa. Aika raapuna. Tämä on ihan kuin minä. Sitten, tämä ei muuten tapauksessa ole, että laittaa makkaran ja piilo, että se paine pois. Ja täällä me sitten kamera laittaa. Täällä on makkaran, niin tältä kiva laittaa makkaran ja piilo. Kato, mitä ne näyttää, niin keskimmäinen. Siltä, mitä niin kuulisit juurikin tässä ajassa. Se verrattu kokkailma, että opittu, että yhdessä minuutissa ne ihan ehdi paistaa. Realistinen aikana 2-3-5 minuuttia sitten kääntää, jos se vaan tarvitsee. Ja se yhdessä sekunnissa ei paistaa. No, kertoo vielä vähän paljon. Tää pitkään paikkaa. Tää pitkään. Saadaan vähän. Tää on sisällä. Tää on niin. Siinä hän ne menee mukaan. Paistelee makkaan. Mitäs täällä? Ihan hyvältä näytä. Voisitte mennä vähän. Vielä vähän. Nyt voi ensin valmistaa. Noin. Villikausi on avattu meidänkin. Näin. No pitäisikin näin sanoa. Maalatytry itekin on sen muun osa. Pitäisikö, että korkettikausi on avattu.
siis Savossa päin sanotaan, että korvetti. Sitten täällä Pohjois-Karjalassa sanotaan, että miten se kuka sanotaan kyllä? Niin siis täällä päin voidaan sanoa, että kyrsä. Sitten Pohjois-Savossa päin sanotaan, että korvetti. Aivan sama, että vaan se. Tää vaan pohka, että ota pois. Ne on valmiita jo. Oikein on valmis. Rapiasta. Senkin on valmis. Ota pois vaan. Haluan poistaa rapiaa. Mä näytän, että ensimmäinen on jo. Tämmöinen. Se varattiin kuto lattialle. Se on lattia pyrätmä luo. Se on maa. Nyt me laitettiin sinne. Niin nää aina. Tämmöistä. Snellmannin 80, Snellmannin aito grillimakkara, tämmönen 86% lihaa ja lisäaineita EO. Vaan kaksi. Eikä yhtään enempää. Hei, nousis tähän. Ja tässä on nyt tota Snellmannin tämmösiä lehtipihvejä. Mä laittan tuon tänne. No täysin näinkin, mutta mä ajattelin laittaa sen. Se lähtee kyllä siihen.
Sitten käy joskus palamaan täällä. Tämä puinen kato, se on aika kuuma. Sitten käy joskus palamaan. Ei se ole. Kannattaa poistaa sun sitten. Joo, paikka. Kun tää oli vähän kiinni tuohon, niin se pärjäsi. Katsotte, me sen kiinni sinne kahvaasi, tummuusi katsotaan. Ootan nyt, kun mä säärään tätä oikein, että puu. Hyvä tekee. Noin. Noin. Tässä sun pitäisi säärään. Jätikö nämä? Näin. Tämä on loppa siinä hyviä loppa. Tämä on loppa siinä, älä käynä kyllä. Olis laittanut maulla siinä. Eikö se tee aina näin? Päästä aina puoliksi ja puoliksi kertaa. Puoliksi ja puoliksi kertaa vaan. Ja sit siitä tulee vehevä pitkä. Eikä kuiva kertaa. Kun puoliksi ja puoliksi kertaa. Ja sit kääntää uudestaan tuosta. Kun mä heti isken kanssa puoliksi ja puoliksi paikkaa. Puoliksi ja puoliksi meillä on paikkaa. Tarkoitan sitä, että puolen, toisen puolen ja puolen paikkaa. Sitten mä käyn uudestaan. Sitten niistä ei tykkä viiviä. Mutta niistä on joku henkki. Ja kun mä puolet, sitten puolet. Sitten uudelleen käännetään. Niin kun ei kerralla kypsä, vaan se niin kuin vähän kerrassa hiljalleen. Nyt se ei se hiljalleen. Hiljalleen kypsä, niin sitten puoliksi paistuu. Ja sitten toiset puoli paistuu toiselta puolelta. Ja sitten taas se loppupuoli paistuu tosta ja sitten taas tosta. Kun ei kerralla paistu kokonaan, vaan sillä ei niin kuin hyllä. Vähän kerrassaan paistuu. Sitten, mitä ero siinä on, että paistuu se kokonaan on kerralla vai vähän kerrassaan. Sitten paistuu vähän kerrassaan, niin siitä ei tuttu. Sitten paistuu vähän kerrassaan. Mehän ne vielä ympäristöön. Ja tälleen. Tälleen ne paistuu siinä. Hyvä. Näitä oli siis se värejä, mitä väreissä on. Se on musta ja vihreä. Ja mä valitsin, että jos siellä ei ole vihreitä, niin sitten musta. Mutta jos siellä on vihreä, niin sitten niin ensisijaisesti vihreä. Ja oli siellä kuin molempia. Molempia värejä. Tai missä? Molempia värejä. Joo. No sitten vihreä. Ai missä? Häh? Missä? Siis K-kaupan tuote, eikä K, sitten varten. Karisma K sitten olisi. Tämä. Tämä kriuli. Se näitä näkee mun pitää. Tämä kriuli pakki. Oli niitä muissakin kuperkintä vielä, mutta sielläkin oli. Meni ohi sieltä, koska oli vähän. Näin, että mieltä käy. Nyt voisi käydä taas toistuspäin. Ettei ne paistu kokonaan. Täältä käy puolelta vaan vähän kerrostaan.
sitten niistä kypsiä, mutta niistä ei ole kuin. Varmitisten saa paistettua sillä, että ne ei paistu kerrallaan, vaan vähän kerrallaan, että se ei tule kuivia. Sitten kun ne näyttää melkein kypsät, sillä kun ne näyttää hyvin paistuneelta, mutta ei vielä täysin kypsä, niin kääntää ne toistepäin. Sitten kun ne näyttää sieltä puolelta aika hyvin paistuneita, mutta ei vielä täysin kypsä, eikä kääntää ne toistepäin niin, ja sitten paistaa ne loppuun asti. Sitten niistä ei tule kuivia. Voi noin tästä, että ei tuu näinhän se toimii meillä tästä. Mä olin käysin vaan avattaa. Ja näin. Mitä sä oot kuvan näet siellä? 17 minuuttia 6. Tästä on näkyy. Tää hyvin näkyy.
Taitaa olla valmiit jo. Mielestäni ne oli valmiit. Mä luulen, että tulee tuppuroita. On ne valmiit jo? On ne. Odotetaan, folio on kuuma. Kuvaatko lumeen? On ne valmiit. Niin.
tässä sen itse. Joo, kamera päällä vielä. Ja sitten niin se laittaa. Mut sitten tää niin ei tota ei että tota. Että näin. Nyt se on valmis, nyt sitten pitää antaa hetken jäähtyä. Palaa loppuun ja sitten jäähtyä. Sitten pitää antaa hetken aika palaa loppuun. Loppuun asti palaa ja sitten tota noin. Totta. Nähdään. Voit näyttää kamera, jos haluat näyttää kameralle vielä näitä. Varo kuumassa, että tämä folio on kuuma, ei saa koskea siihen. Älä tässä ne on nyt. Hyvin paistettu. Hyvin paistettu ne on. Joten nähdään taas ensi videossa. Olette, että saa 20 minuuttia. Nähdään ensi videossa taas sitten. Ensi videossa taas. Joo.